Aatele Hulta, kuule, me ollaan elokuussa. No sitä se nyt sitten on, että syksyä kohe, mutta vielä tässä nyt nautitaan kesästä sitten. Niin ja luottiin vielä oikein hyviä ilmoja tässä, että tuommoisia järvenrantailmoja ja mustikkailmoja ja kaikkia tällaista näitä. Täällä pihalla on mukava pörrätä niin kauan ennen kuin tuloo syksy ja vesisatteet. No niin, sitten saa muistella. Mitä sä oot tänä päivänä ajatellut? Tuo Tarja sanoo, että WhatsAppissahan Sari, laittoiko sä nähnyt? Näin joo, ja tänä aamuna Tarja oli laittanut siihen, että kepin nenässä on valkoinen muovisanko, että siitäkään nyt rantaa. Ja kato, kun saa ihan vieras paikka meille, niin minä kirjoitin Tarjalle, että mitä jos siitä joku nappaa mustikkasangon siitä sun keppis nenästä, tai valkoisen sangon, niin Tarja kirjoitti, että voi tuota en tullut ajatella. Ai, se ohjeisti sinne, joo. No se oli hyvä. Mutta ajatteliko sä, että lähettäisiin sinne? No, mä katson tuota sun lakkia, sit se on pannut tuota niin tätä tämmöstä näin. Tiedätkö kuule, kun se oli niin mustikassa, niin että minä olen silleen kuule lähteä, niin mä panin sitten tämä heltan tämmönen parempi hattu. Aha. No on mullakin mustikka, eikä se pesussa lähtenyt pois, mutta eikö? Haittaako tämä nyt? Ei. No niin, minäkin ajattelin. Sitä minäkin ajattelin. Sinne. Onko sulla nyt kaikki kamppeet mukana, niin jos lähettäisiin? No, lähdetään vaan. Lähdetään vaan katsomaan. Niin se on puolen päivän paikkeilla. No silloinhan. Se on selvä. No mun mielestä se Tarja oli laittanut. 12. Niin. No niin. Ei muuta kuin menoksi. Silmä, tämmönen mukava auringonpaiste. Mä käännän tuota niin. Käännän tämän auton tietty tuolla täällä päässä. Miten minun kävi? No. Otapas tuosta nuo mun aurinkolasit. Otapas mun aurinkolasit tuosta. Ai. Joo, siitä ne. Mennäisikö sä jaujaan? Kato kuule, niin. Päät mun silmille, kato, no, niin. Aikana ei saa mitään. Mitä mä oon vaarallista? Otapas mä pikkusen pyssää. Mun pitää ajoa aikana. Laitamaan silmälasia. Otapas pikkusen. Niin, kato kuule, miten minun kävi, kun mä tänä aamuna laitoin näitä kuule. Niin nääksä? No, oi hyvänen aika! Niin! Miksä nyt huomaa? Eikö sä huomaa? No kyllä on. En minä huomannut kuule, mutta... Voi hyvä päivä. No tämä on kuule Hulta sellaista niin, että elämä on tällaista toispuolesta joskus. Ei siinä auta kuule, mutta... Ehkä. Mennään nyt. Otapas pois multa nämä lasit. Silmän päälle. Se kuule jonkun verran tuota, niin haittaa tuommoinen, mutta no, kyllä me tästä selviä. No ei tämä on vielä rikki kaiken lisäksi. Kyllä sun pitää... Ai kokonaan, kyllä minun pitää hankkia uudet silmälasit. Mä luulenkaan näin. Joo, mutta tuo, noilla on nyt. Niin en voinut sitten tänä, kato kuule miten ihmiset on kuule heinää kaataneet tuolla. No, nyt on kyllä syksy. Se on syksy. Syksy on ja joo. Nyt viimeinen syysrehu tulloo ja tällainen, niin kyllä. Joo. Se on vaan tämä Suomen suvi, niin se on aika lyhyt. No, mutta tänä se päivänä nautitaan siellä Lappajärven aalto. Mennäänkö uijaa? Voiko mä en ottanut noita uikkaria? Joo. Mun on talviturkki niin kuule jäänyt, että se ei mennyt varmaan kuule 10 vuoteen sitä ottanut pois. Niin en minä ota nytkään. Kyllä mä vähän suunnittelen, että vois tietysti joo käydä uimassa, mutta mä en nyt ottanut sitä niin. Joo. No just tuota lainataan just. Niin. Nyt ihan pakkotilanne tullut. No niin, nyt tästä mennään Kurrejoen kautta. Ai mennäänkö, että mennäänkö sieltä? Mennään Kurrejoen kautta. No niin, kyllä tämä on vaan tämä Lappajärven tie, tämäkin tie tänne, niin tämä on ihan tuota niin, tämmöinen mukava maisemaltaan. Kyllä, Lappajärvi on kaunista maisemaisi.
Mutta tiedätkö kuule, kun Tarja laittoi sen sankosysteemin nyt sitten, että se on meille opastuksena, niin kuule, sitä pitää nyt silmätarkkana kuule sunkin seurata. Niin. Minä seuraan tätä mutkasta tietä tässä, niin jos sinä seuraat, että olisi valakone. Oliko se ihan varmasti valakone? Sano, valakone sano. No niin. Joo. Tänä päivänä on muuten, tiedätkö, niin eikö nyt ole koululaiset aloittanut koulutiensä? No tänä päivänähän se alkoi, kun mä justiin tuossa ennen kuin me lähdettiin, niin viestitteli hyvää kouluvuotta ja siunausta matkalle. Matkalle vuodeksi, että kun sitä, sitä taas kun ajattelu oikein, mä sitä mietin, että kyllä voi, että nyt kaipaa niitä semmosia enkeliä sinne matkalle. Matkalle. Meidänkin Ennili lähti nyt, aloitti koulun. Niin ai niin, eka luokka. Eka luokka, niin oikein niin kuin ajattelin, että voi, että kun olisi nyt sitten tytöllä siunausta siellä matkalla. Se on pitkä matka koulua. Meneekö se pyörällä? Ei se pyörällä varmaan tohi vielä lähteä, mutta joo. No miten sitten, kun nämä nyt, menekö se Aino jo yläasteelle? Aino menee yläasteelle ja sitä, se justi oli se Aino kohta kanssa sitä, että minä ajattelin, että se on niin pahassa ikävaiheessa nyt, kun se on tuommoinen murrosikäinen, niin mä ajattelin, että siinä rupeaa olemaan nyt sitten jo ne kaikki, että mitäs minä nyt seuraavaksi. Joo. Näin, että sillä rupeaa olemaan jo se, ja se on kumminkin tuo murrosikä, semmoinen ikä ihmisä, että siinä ei tuota. Niin, kun sitä etsitään itseään ja itsetään suuntaa ja elämän suuntaa ja opiskelupaikkoja, mutta se on hieno homma tuo, kun ajattelee tuommoista, niin että kun justiin tuohon ikään on rippikoulu esimerkiksi, nämä Viftin-leirit järjestetty, kuule, kun nuoria hakoo sitä omaa identiteettiä ja elämän suuntaa, niin se on hyvä, jos on rippikoulussakin opettajat ja nämä isoset ja nämä, niin että jos niillä on semmoista viisautta näitä nuoria, ettei se mene semmoisen hömpöttelyyn se rippikoulu, vaan ihan oikein niin, että ne saa keskustella sieltä elämän kysymyksistä ja kokea sitä, että meitä ymmärretään. No nimenomaan sitä. Mä muistan itse, kun mä olin rippikoulussa, niin mä kaipasin valtavasti, vaikka mä olin sellainen vilikas ja semmoinen eläväinen tyttö, niin mä kaipasin sitä, että mulle olisi neuvottu elämäntietä. Siis mä kirjoitin sitä aineenkin ja sanoin, että tärkein asia, mitä minä kaipaan rippikoulussa, on se, että minulle neuvotaan uskon tie. Ja sitten kun mä menin ehtoolliselle, niin mun oli hirveän vaikea ottaa ehtoollista sen takia niin, että mä en tiennyt, että voinko minä sitä ottaa. Mulla se ei ollut uskontoa. Se ei ollut sitä, että on tapa olla rippikoulussa ja näin, mennä rippikouluun. Se ei ollut mulle sitä, vaan se oli ihan oikeasti sitä, että mä etsin elämän suuntaa. Ja sitä, että onko olemassa usko ja onko olemassa semmoinen mahdollisuus seurata. Et se on niinku todellisuutta, elävää. Eihän nuori ihminen kaipaa mitään kirjaviisautta tai ole mikään kirjatoukka, vaan se kaipaa semmoista niinku elämän sisältöä ja ohjeistusta. Sitä ne varmasti on. Sitä ja sitten justiinsa se, että ja mummuna ajatteli itse sitä näin just, että on se matka turvallinen ja sitähän sitä kumminkin lapsia nuoria. Tämä aika tänä päivänä ei ole mikään semmoinen aika, että tämä nyt on lapsen paras aika lähteä tuonne. Ei, se on läheskään siinä. Kyllä oikein ajattelun, että jos silloin aikana olisi ollut tämmöistä, mitä nyt on ja mitä nyt opetetaan kouluissa ja mahdollisesti, minä en tiedä, rippikouluja, onhan olemassa vapaa-ajan suuntien Viftin-leirit, että siellä nyt ainakin on niin kuin sitten puhutaan Raamatusta ja ihmisen elämästä niin kuin se on. Mutta että miten epävarma voi olla lapsen elämä tänä päivänä ja nuoren elämä, kun et sä tiedä, mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on totta. Niin, se justiin siinä onkin, että ei olisi puuttuu se semmoinen turva. Joo. Turva tuolta, niin että lähdetään tuntemattomaan tuonne, jotka nyt on jo lähdössä muualle päin. Joo, kyllä. Niin eihän se ollenkaan semmoinen mitenkään
hirveän rohkaisevaa ole tämä ei, aika, mitä ei. Nyt on, niin ajatella, että lapsi lähtee sinne. Joo, katso miten ilmasti omenoita kussa. On. Mutta missä se Tarjan Sanku? No minä koitan tässä samalla kuule katella, että mihin mahdollisesti, kun järve, siitä järven rantaan se sanoo, kun Sanko. Ajattelin, jos me nähdään Sanko ja lähdetään seuraamaan Sankoa, niin mehän mennään mustekkamehtään. No, ilman vuoksi. Niin. Onkohan Lapera muuten ihan, niin onkohan täällä mustikkoita? En kyllä, en nyt. Pahemmin semmosia hyviä. En oo. Joo. Eihän niitä joka paikassa niitäkään kumminkaan, mutta meillä siinä lähellä nyt sattuu olemaan hyvät marjamaat ja on tehnyt mustikkapiirakoita sitten nyt, kun joo. Niitä mutta on vielä ollut. Tuohon edelliseen keskusteluaiheeseen, niin kyllä, kyllä sellainen nuori, jolla on esimerkiksi niin kuin sinä nyt oot mummona, uskovainen mummo, niin kun sä rukoilet, niin sitä ei varmaan nuori osaa sillä tavalla arvostaa sitä mummujen ja pappojen rukousta. Mutta paljon kertoo siitä, miten varjeltuivat ja miten se elämä ohjautuu kummasti, vaikka ei itse osaa käsittää, että minkä takia ja mistä syystä ja miten tämä menee näin. Niin kuin, elämä menee vaan hyvin. Niin. Se on suuriarvoinen asia, että on rukoilevia mummoja ja pappoja. Mistä se me tietää, miten paljon ne on? Ei sitä voi tietää. Onhan, ja johan se nyt Raamattu sanoo niin, että lapsi, meidän tulo tulla lasten kaltaiseksi, niin kyllä niillä täytyy olla se oikea suunta elämässä. Niin justiin. Siis niin kuin ajatuksiltaan, että lapsilla on ne oikeat ajatukset, että ne ihmettelee ihan sitä, että on tämmöistä kummallista. Ja kun ajattelu, että on niin kuin kumminkin ollut saanut olla aikuisten ihmisten ja turvaa ollut ympärillä ja sitten lähteäkin yksistään. Yhtäkkiä tähän kylmään vaan. Niin. Mutta kyllä meidän nyt pitää olla tarkkana, kuule tämä järvi rupeaa loppumaan, jos ei tässä. Mutta mistäs me tietää, missä päässä on Lappajärveä välttämättä? Se on täällä puolella. Mutta nyt tuossa on niin. Kato, onko tuolla Sanko? Missä? Tuossa tieviitassa. No siellähän se Tarjan Sanko on. Onko? On se. Elää on. Ei se olekaan. Kulta meidän pitää kuule silmälasit karvalla. Tarjan Sanko. Tuolta rannalta. Kyllä. Onko? Tämä on. Tämähän nyt jatkuvasti meitä hämää. Ei, tuohon kahvipaikka. Mikä? Tämä on Unski. Tässähän me käytiin Tuulan kanssa sitten jo syömässä. Ja mutta kyllä se kuule, Tuula sanoi niin, että käydään Unskis. Onko tuolla? Eikö tässä käy näissä? Ei. Tuossa tämä karvala. Kato, kun puimuria joutuu. Joo. Oi. Se on syksyn merkki silloin ja kouluala, kun se on joo, jotenkin no niin, tuntunut sama aika. Aina tuota niin. Sanoisin, että kyllä nyt pitäisi kuule ruveta näkymään. Joo, no mä en oikeastaan, minä en ole tätä päivää varten varannut mitään puhetta, kun mä ajattelin, että me vietetään lepponen päivä täällä rannalla ja katsellaan laineiden liplutusta ja jutellaan vaan toistemme kuulumisista. Niin olin ajatellut sen eteen sillä tavalla. Hyvä. Niin, mutta tässä on viime päivinä, kun näitä kaikkia näitä surullisia asioita on tapahtunut ja on ollut monenlaista murhetta itse kullakin elämässä, kun ei se elämä aina ole niin päivänpaistetta kenelläkään, niin mulle tuli yhtenä päivänä, ihan oli rukouksessa, niin tuli mieleen Jobin kirjasta semmoinen kohta, että sitä paljon siteerataan Jobin niitä ystävien puheita. Ja sieltä otetaan saarna-aiheita ja kyllähän se ihan hyvä on ja asiaahan siellä on jokaisen ystävän puheessa. Mutta siinä vaiheessa, kuulkaa, kun ne niin kuin syytti Jobia siitä kärsimyksestä, että se on Jobin omaa syytä. Ja Job puolustautui ja oikeastaan arvosteli Jumalaa siitä niin, että mitä Jumala tällä tavalla, että mä oon aina elänyt hyvän elämän ja en oo köyhiä pannut ulos talostani ja en oo nälkäisiä jättänyt ruokkimatta. Ja Job toi siinä niin kuin sitä omaa elämässä, sitä mitä hän on tehnyt.
Ja että hän on hyvin ja puhtaalla sydämellä Jumalaa palvellut, niin kuin varmasti olikin. Mutta kun se tilanne oli se justi, että saatana haasto Jumalan, ja että totta kai Job on näin tehnyt, koska sä oot kaikesta suojellut häntä. Ja näin, ja se Jobin elämä lähti sitä kärsimystietä menemään, että toinen toisensa asian jälkeen tuli tuskaa ja tuli kärsimystä, jota ei voi edes käsittää. Näin kuin sitä lukoa ja kuuntelua. Ja menetyksiä ja kaikkea. Jopa oma vaimo sanoi niin, että kiroa itsesi ja kuole. Ja näin. Ja Job sanoi niin, että jos minä otan Herralta hyvää, niin enkö ota pahaakin sitten. Ja näin. Job puolusti siinä Jumalaa, mutta elämä jatkuu. Ja se, kun nämä ystävät alkoi arvostelemaan Jobia sitten, niin sitten kun tuli se tilanne niin, että Job keskusteli Jumalan kanssa, niin Herra sanoi Jobille niitä asioita, mitä siinä tuli kaikki, että miten hän on luonut kaikki ja miten näin, on, näin elämä on hänen käsistään lähtenyt. Kaikki nämä isot eläimet ja kaikki, mitä siinä lueteltiin, niin Jumala toi Jobin eteen niitä asioita. Niin Job sanoi niin, että korva kuulolta minä olen vain sinusta kuullut, mutta nyt minun silmäni on sinut nähneet. Ja se, mitä Jumala sanoo Jobin ystäville, niin se niin, että te ette ole puhuneet minusta oikein, niin kuin minun palvelijani Job. Minulla on aina ihmettä. Ei kun kuulkaa, merkillinen juttu. Ihmetellyt sitä hirveästi. Niin. Että vaikka Job arvosteli, mutta nämä ihmiset ja ystävät, niin sanotut ystävät, niin ei ymmärtänyt sitä, että ei Job valehellut sitä elämässä. Kyllä hän oli niin tehnyt. Ja Job ihmetteli, että minkä takia minulle sallitaan näin paljon kärsimystä, kun mä en ole kuitenkaan niin kuin Jumalaa vastaan tehnyt mitään. Ja nämä ystävät lähti syyttämään, että toi Jumalasta erilaisen kuvan Jobille, että antaako Jumala, jos kerran ihminen on niin vilpitön ja viaton ja näin, niin miten voi olla niin, että sille tulee näin paljon kärsimystä? Että helposti me sanotaan, että mitä sä oot tehnyt? Mm-hmm, joo. Syytetään, no niin, mitä joo, oot tehnyt? Joo, niinhän ne syytti, että joo. Ei se voi olla totta. Niin, totta, niin. Että se on sitten ihan... Että sä ihan, että kyllä jostakin täytyy tulla, niin. Jostakin täytyy olla niin, että Jumala on tällaiset antanut sun elämässä. Niin jos ei Job olisi rukoillut näiden kolme ystävänsä puolesta, niin kuin Jumala sanoi niin, että Job rukoile niiden puolesta. Ja se oli mun mielestä niin kuin semmoinen, että mä ihmettelin sitä, ja enkä vieläkään osaa sitä, niin kuin itselleni on saanut selvitettyä sitä, että kun Jumala sanoi, että he eivät ole puhuneet oikein minusta niin kuin minun palvelijani Job. Että on tarkka asia, tarkkaa siinä oltava tarkka, ettei mennä niin kuin tuomittamaan tai arvostelemaan jonkun ihmisen elämä, jolla on paljon kärsimystä. Että ei se johdu siitä aina, että se on elämässä on syntiä. Vaan Jumala uskoo niin kuin Jobin kohdalla, Jumala luotti Jobiin, se tiesi, että Job rakastaa minua, rakastaa Jumalaa, vaikka siltä kaikki otettiin pois toinen toisensa jälkeen, niin Job ei kironut Jumalaa. Job ei niin kuin tehnyt sitä, mitä nämä toiset hänen ystävänsä. Ja Jobin viimeiset oli paljon rikkaammat kuin ne alkuvaiheet Jobin elämässä. Että se on valtava kirja, kun siihen Jobin kirjaan syvennytään. Siinä on paljon kyllä sellaista, mutta siinä tulee tämä kärsimyksen ongelma. Kyllä, se tulee. Niin hyvin, ettei missään tule niin hyvin. Kyllä. Kärsimyksen ongelma, kuka sen on ratkaissut? Ei kukaan ole ratkaissut. Siitä on paljon luentoja ja puheita. Pidetty, mutta se on yksi Jumalan tiedossa. Se on yksin siellä. Eikä Jumala halua, että ollaan puolueellisia, niin kuin, että hänen joo. Että selitetään, että ei Jumala niin kuin, niin, tee että sellaista. Jumala, niin. Joo, niin, ei nykyään enää niin paljon kuule sellaista, mutta joskus 10 vuosia sitten
justiin näin, että saatettiin ainakin takana puhua jollain, jolla oli jotain vaikeutta, että mitä pahaa se nyt on tehnyt, kun omalla sitä näin koettelua ja näin. Mutta en mä ole nykyään kuullut sellaista. Ei enää niin. Ei ihmiset ole. On niin kuin viisastunut uskomatkin siinä, että me ei sitä kärsimyksen ongelmaa kukaan ymmärrä. Ei sitä pysty selittämään. Ei sitä.